valistamaan teille ihmisille ja tervetuloa. Pitkästä aikana täällä oli viimeaikaisia hankintoja videon pariin ja nyt tällä kertaa vielä olisi vuodessa 5 elokuvaa sitten yhdessä 6 TV-tä, mutta sitten 5 elokuvaa siis ja sitten 6 sitten on vaan ihan niinku yläanimaatiosarjan niinku muutama jakso niinku yhdestä niinku animaatiosarjasta vaan niinku ja mutta ei katsota tässä mitään muuta, että mennään vasta katsoa niinku että mitä on tullut niinku oikein niinku hankittua. Eikä tässä ensimmäisenä missä on muutama antaa sarjan niinku jaksot vaan niinku toi Beyblade 2 joka sieltä siis niinku ensimmäisen Beyblade niinku animaatiosarjan 3 jaksoa niinku 4, 5 ja 6. Tää sisältää tuli Euroon vastaan kilpikset, niin tää tuli ostettua. Niin. No salkia mielessä esimerkiksi, mutta ja muutenkin, koska esimerkiksi kun mä katsoin YouTubesta tää löytyy, niin esimerkiksi tää sarja, niin tää on alkuperäisessä Beyblade, että nää on oikeesti hyviä, niin kuin hyviä animaatiosarjoja, niin kuin jokainen, niin tuli ostettua tätä näin, niin kuin, että koska no muutenkin, vaikkakin tää Suomen duppi ei näissä ole mikään hyvä. Esimerkiksi toi Tyson ja suomenkielisen äänenä toimiva Elisa Lannennoja, niin se ei kyllä vedä kauhean hyvää roolia. Hän ei kyllä vedä tässä näin niinku kauhean hyvää roolia. Eikö sitä aika huono rooli vettää, koska se ääni ei vaan sovi mun mielestä Tysonilla. Niin, ei vaan sovi niinku. Niin. Sitten seuraavaan tuli ostettua vuoden 2004 elokuva. Tää niinku toi Hellboy. Director's cut tästä näin. Toi ohjaajan versio tästä elokuvasta. Ja tää sisältää vittu! Ottakaapas ihan pikku hetki. Noin, eli sisältää tää näin sen niinku se Director's Cut versio tästä elokuvasta. Ja sitten 2 levyä extra niinku lisämateriaalia sisältää. Ja tää tuli siis 3 euroa kirpparille tuli hommattua, niin päätin tuota homma tänne, koska tää Kimsopin video oli sitä nuokuteni kamalimman katsotaan kokemukset videolla. Niin Kimsop sanoi, että tää on oikeesti hyvä sarjakuvaelokuva edelleen, niin herätti mielenkiinnon ja mä tykkään tästä, mitä taiteiltu, mä tykkään tästä, niin kuin tää Hellboy tästä, niin tää on todella hyvä näköinen mun mielestä. Niin, ja sitten mitenkään tästäkin, tääkin on mun mielestä hyvä näköinen niinku tää kuva ja tässä näin. Sitten tää Hellboy logo tässä näin, tää niinku tää. Niin, tää on kyllä, on kyllä hyvin tehty niinku. Että on hyvin kyllä siis niinku saatu tehty tähän näin. Tää designi. Seuraavana elokuvana on toinen klassikko elokuva. Niinku tää science fiction klassikko, joka siis toi Blade Runner, alkuperäinen niinku Ridley Scottin toi Blade Runner ja tässä toi Final Cut versio. Tää siis sisältää myös vähän lisämateriaalia, making of pätkää tossa toisessa TV:ssä ja sun muuta lisämateriaalia sisältää. Tästä maksaa myöskin ton 3 euroa ja en ole nähnyt tätä näin, kumpaakaan noista Blade Runnerista en ole nähnyt, niin tää on hommattu, eikö tuo kattu DVD:nä,
täytyy katsoa suoltaista palvelusta, jos tästä löytyy. Tää näin, mutta siis kyllä mä kertoo jos kuten katson ja saatan sit jopa kertoa teidän mielipiteen tästä elokuvasta. Jos sitä voi jotain kiinnostaa. Niin. Niin tätä seuraava on yksi mielenkiintoisimmista näistä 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 löydöistä. Elikkä Stephen King tota Creepy Show DVD niinku esimerkiksi toi niinku toi Creepy Show niinku tota siis toi Stephen Kingin nimi kiinnitti tota noin mun mielenkiintoinen euro tuli tästä maksoi Leslie Nielsen tota noin niin onks joku pausa tästä näin niinku tota noin niin että tää herätti tota noin niin mun ei kolmeikaisen tota noin toina niinku mielenkiinnona eikä viisi tota noin niin tota EC-sarjakotyyliin tyyliin Stephen King kauhutarinaasi tota koska Creepy Show niinku lehdestä ahmasta tota noin kiinni pojan ahmasta Creepy Show tota noin lehdestä tota noin tässä tuli Stephen King kauhutarinaa niinku tota noin niin tää kyllä herätti tota noin mun mielenkiinnona kun mekin tota noin tän löysin niin tota noin päätin napata tota noin TV näin niinku messiin sieltä kirpparilta. Nyt on tota noin toi yksi paremmista Disney klassikkoelokuvista aivan ehdottomasti 10/10 kamaa, eli tota noin niin Työsöpäjäneet eli Kaariplaneetta. Tää on oikeasti yksi tota noin niin näistä Disneyn klassikkoelokuvista ehdottomasti oikeasti paremmista. Siis oikeasti aivan tota noin niin siis 10/10 kamaa, siis oikeasti siis niinku tosi hyvä animaatio elokuva. Ja tota niin tää on upean näköinen. Tässä on niinku tos hyvä päähahmo. Tota noin niin toi Jim Hawkins oikeesti on tosi hyvä päähahmo. Tää on todella mukaansa tempaava elokuva. Tässä niinku oikeesti on mitään oikeesti on huonoa niinku. Musiikki on hyvä tota noin niin. Tää on yksi mun mielestä animaatiota yksi paremmin näköisistä Disney-elokuvista. Ja tää on tullut vuonna 2002, eli sama vuonna kun tuli toi toinen Disney-klassikko, Lilo ja Stitch. Mutta ammattisesti tää oli se, mikä floppas. Tää harmittaa se myöskin se, että tää floppas lippulukua ja pahasti, tää teki tappiota. Oliks tää joku 40 miljoonan dollarin tota noin, niin tappiot teki tää näin. Jos mä oikein muistan, että tähän leffaan niin tota noin, niin tää leffa käytettiin tota noin 100. Oliko se tota 150 miljoonaa tää leffan tekemisessä, jos mä oikein muistan, ja tää tuotti 110 miljoonaa vaan. Elikkä tota noin 40 miljoonaa ja teki tota noin tappio Disney harmillisesti, koska vaikka mä en katsoin sitä tota niin sitä esimerkiksi sitä Lilo Stitch, niin en mä voi uskoa, että sitten tää parempi leppa on. En mä voi mitenkään kuvitella, että se Aarepanetta tota noin Aarepanetta niinku voittaa. En mä vaan voi kuvitella jo. Tässä on muuten sellainen juttu, että jos näkee niinku tänne jotain niinku Aarteen etsistä peli, niin mä ajattelin tehdä jostain, että jos mä löyt niinku haalin muutaman tota noin, niin sen klassikkoelokuvia sitten pelataan videon näitä elokuvien sisällä löytyviä niinku pelejä, näitä vanhempia niinku missä löytyy niitä sitä löytyy joku peli niinku, niin pelaa niinku tänne Disney-elokuvia niinku näitä vanhoja Disney-elokuvia TV tätä pelejä niin kuin. Niin. Koska niitä on kyllä mukavaa niinku tota noin, niin niitä on tietysti kun tätä tehdään, niin kuin pitäisi pelaa muutaman niin näitä Disney-elokuvia tota noin, niin mitä lisämateriaalia hyvä peliä niinku ajattelee paita niinku saman videolla. Niin. Ja sitten viimeisenä tota noin tuli tällainen homma tuo kuin tota noin niin toi kronologiikalla Donald, eli tota noin jotain niinku tota
Tonin otti noita niin lyhyitä lukuja vuotta 34-41. Tää sitten tää on näistä kaikista kalleita ja maksaa mulle 3,5 euroa. Tää sisältää muun muassa, kun tää siis joku Donald täytyy ottaa noin 70 vuotta. Eli tää vuonna 2004 tää julkaistiin. Tee näin. Ja mä tykkään tästä kannesta, mä tykkään itse tästä kannesta, miltä tää näyttää. Mä tykkään tästä itse tästä näin, Tästä sisältä kaksi elokuvaa, niin kuin DVD-tä. Kahdella levyllä on pistetty tää näin. Mielenkiintoinen otos mun mielestä tää näin oli niinku, että... Ja koska mun mielestä että Akuankka on parempi kuin Mikki, jos joku väittää, että Mikki on parempi, niin hän on väärässä. Kyllä Aku on Mikkiä parempi ja tulee aina olemaan. Mutta joo, että tällaisia hankintoja tällä kertaa, eli jos tykkäsitte videossa, tykkäätkö, jos et ole tilannut kanavaa, niin kanava tuosta alta. Ja näin kukaan tyyppiset ensi videomerkissä, että siellä asti. Morjens!